meillä on tässä tämmönen kohta vuoden ikäinen rescue-koira Nanu. Nanu adoptoitiin kulkureitten kautta sieltä Karpen tarhalta. Ja se tuli Suomeen marraskuussa 2018. No me alettiin silloin miettiä koirahankintaa ja sit se tuli jotenkin aika vahvasti, että haluttiin nimenomaan ottaa semmonen koira, joka on kotia vailla. Nanu oli sitten siellä, se oli niin, siis ihan suoraan sanottuna, mutta hän oli niin söpö, valloittava. Se oli niinku ihan saman tien, kun me tultiin ekaa kerran kotiin, niin jotenkin tuntui, että Nanu olisi niinku aina ollut meillä. Pelkoja oli aika paljon, että just, että onko sillä minkälaisia niin kuin käyttäytymisen kanssa haasteita, että miten se sitten sopeutuu Suomessa kaikkiin autoihin ja niin kuin ihan normikotioloihin, pelkästään se, että niin kuin on laminaattilattia ja tämmöiset asiat ja kaikki ääniä ja muuta. Että, ja niistä puhuttiin silloin siinä adoptioprosessissa tosi paljon, että niin kuin mitä riskejä se voi pitää sisällään, se koko adoptointi. Nanu kyllä sitten aika hyvin, kun hän kotiutui, niin romutti ne pelot saman tien. Meidän arkielämään mahtuu kaikenlaisia kommelluksia, että siitä huolimatta, vaikka kaikki on mennyt tosi hyvin. Mä olin ostanut ihan uudet kengät ja sitten lauantaina siis ostin ne kengät ja sitten tiistaina tulin kotiin, niin toinen kenkä oli täysin syöty. Että tämmösiä pieniä kommelluksia kyllä, mutta ne on tietenkin semmoisia asioita, mitkä kuuluu ihan minkä tahansa pentukoira-elämään. Mä ainakin haluaisin jossain vaiheessa toisen koira. Ja mä niin kuin on puhunutkin sitä, että Nanu on hirveän, kun se on tosi koirarakas tai tykkää toisista koirista tosi paljon. Niin jotenkin monesti ajatellut, että olisiko sillä kivempaa, jos sillä olisi täällä kotona joku koirakaveri. Ja ehdottomasti kyllä, että jos toinen koira jossain vaiheessa otetaan Nanuun kaveriksi, niin se olisi sitten rescue-koira myös.